Morjes, morjes. Täällä ollaan täällä traktorin kimpus, mutta nyt toivottavasti viimeistä kertaa ainakin tämän vian osalta. Eli nyt pikku spoileri heti alkuun, eli nyt pumppu pitää tai liitos pitää. Jos olette katsonut edellisiä videoita tähän Volvo, BM Volvo 400 boosteriin liittyen, niin tiedätte, että mulla loppu polttoaine. Sitten en saanut ilmattua, siirtopumppu ei hoitanut hommaansa ja sitten mä irtin siirtopumpun, vaihdoin uuden pumpun ja yhden videon tein siitä, näytän tonne kun talli on, missä mä tein sen analyysin, niin mä löysin vian siitä vanhasta pumpusta, sai sen vanhan pumpun korjattua ja sitten tosiaan uuden pumpun kanssa oli ongelmaa, että se siirtopumpulta sinne suodattimille lähtevä letku, niin mä en saanut sitä, tai putki, niin mä en saanut sitä pitämään ja mä sain tosi paljon kommentteja ja sitten itse asiassa niin Mr. Jusapelle tosi isot kiitokset. Me ollaan tosiaan samalta paikkakunnalta alun perin kotoisin. Meillä on kotiseuturakkautta, niin Jusape lähetti mulle vielä tällaisia tuohon Perkinsiin sopivia tiivisteitä. Tämmöisiä kumisia, vähän eri kokoisia. Mutta nyt sitten mä en saanut sitä uutta pumppua näilläkään pitämään. Ja palataan siihen kohta. Jusapen kanssa eilen puhelimessa viimeksi soiteltiin ja hän vähän konsultoi, niin kiitoksia sinne Mr. Jusapen pajalle. Jos on Jusapen kanavaa laittanut tilaukseen, niin käy laittamassa se kanava välittömästi tilaukseen ja muista soittaa kelloa, niin tiedät milloin Mr. Jusapelta videoita tulee. Varmaan yksi tuottelijampia traktoritubettajia, mitä Suomen maasta löytyy, uskalla näin väittää. Jonkun verran tuo genreä tunnen. Mutta hei, mäpä näytän, mikä on nyt homma juju, mitä mä oon tehnyt. Sitten tehdään pienet testit, että pitääkö. Ja mitäs vielä? Katsotaan, mitä video tuo tullessa. Joo, mulla on kaksi autotalliini täällä. Sitä ulkona vaan tehdään näitä hommia. Tämmöistä välillä on. Mulla on täällä tavarat levällään. Mulla on itse asiassa täällä nyt toi uusi pumppu. Se on täällä. Niin kuin huomaatte, se ei ole paikallaan ja siitä puuttuu sakkakuppi. Joku kyseli sihdistä, niin täällä uudessa on toi sihti. Mun täytyy sitten katsoa, että saanko mä siirrettyä sen, että sopiiko se tohon vanhaan pumppuun. Mä kerron kohta tarkemmin. Mutta täältä löytyy sihti. Vanhassa pumpussa ei sihtiä ollut. En tiedä, mihin se on joutunut. Mutta tosiaan niin ongelma oli toi liitos tossa ja se on se, mistä se bensa sitten lähtee tonne suodattimelle. Toi, mikä tuli tankilta, niin toi piti, mutta mä en saanut pitämään. Ja Jusapen kanssa todennäköisesti tultiin siihen tulokseen, että joissakin näissä pumpuissa, niin tää on sen verran ilmeisesti paksu, että toi kierreosuus ei paina sitä putkea riittävän tiukkaan tonne pohjaan ja sitten se vuotaa sieltä sen putken ja sen mutterin välistä ainakin. Eli mulla on nyt uusi pumppu tässä tarpeettomana, koska mä sitten mietin, että miten mä tämän teen, niin mä laitoin itse asiassa vanhan pumpun tänne takaisin. Ja kun mä sain sen toimimaan, ja nyt kun mä katson täältä, niin tää on ihan kuiva tää on pikkusen näköjään vuotanut tää letku, että se jostain tuolta letkun juuresta vähän ilmeisesti vuotaa. Mä koitin nää nimittäin, joo, diiseli se on. Ja se on tänne pikkusen kosteutta tuonut. Ja tonne ei oo. Kun mä täältä brake cleanerille putsailin näitä, niin nyt mä näen selkeästi, että missä on. Sakkakuppi ei oo vuotanut, koska mulla oli nyt sit semmonen tilanne, että tämän liitoksen, joka on vuotanut, niin sen mä sain nyt pitämään. Mutta sitten vanha sakkakupin tiivistö oli ilmeisesti sen verran kovettunut, että se vuosi tuolta oikein reippaasti tuolta välisti. Mä mietin, että mitä mä teen. Niin mä otin sitten kupin ja tiivisteen tuosta uudesta pumpusta ja se rupesi pitämään. Mutta nyt selkeästi sitten, en tiedä, että vuotaako tuolta nyt sitten noiden prikkojen välistä. Mun täytyy sitä tsekata, mutta vuoto ei ole kovin iso onneksi. Niin se ei nyt aiheuta vielä toimenpiteitä, koska täällä traktorissa on näitä vuotoja jonkun verran muutenkin. Mutta tää pumppuhomma on nyt saatu ja täältä tosiaan niin tämä käsipumppauskin toimii, mikä on positiivinen asia.
Eli jos katsoo näitä vuotoja, niin täällä takana on erinäisiä. Ja sitten tosiaan, niin täältäkin varmaan sitten, mä en tiedä, onko se joku akselin Stefa, mistä täältä tulee vanteelle öljyä. Tähän oli ilmestynyt täältä jostain, tuosta katsoo, että tota noin, tuolta jostain tulee. Ja tota, täällä on tämmöistä pientä kosteutta, tuolta vuotaa jostain, että onko se kannen tiivisteen välistä, kun huohottaa, voi olla. Niin täällä on aika paljon tämmöistä hommaa, mitä täällä sitten olisi, vanha traktori tietty, niin en ota siitä nyt ihan hirveitä stressiä, että ne vuorot ei ole niin suuria, että ne ei välittömiä toimenpiteitä aiheuta. Tää nyt oli tää polttoaineen vuoto oli semmonen isompi, mutta mä saan täältä laittaa, kuulkaa, kannen kiinni ja tehdään koekäynnistykset ja katsotaan, että miten toi toimii. Vanha sakkakuppi on tossa. Ja sitten se vanha tiiviste oli täällä. Tämä on tämmöinen aika kova, mutta en mä tätä vielä heitä pois. Niin tota, mä laitan toi nyt sitten varaosa hyllylle. Siivoo vähän täältä ja pistetään traktori käymään. Se me tehdään seuraavaksi. Hyvältä näyttää, niin tota, ihan pikkusen oli kyllä tullut tuohon startin päälle pari tippaa, ei suurta, niin mun täytyy vielä pikkusen koittaa kiristää sitä tota noin lähtöä, mutta ei tota, sen verran se on saattanut jo aikaisemminkin vuotaa, mutta on se ihan selvää, että kaikki vuorot pitäisi, polttoainevuorot pitäisi tukkia, niin yhtään ei saisi vuotaa, se on tavoite. Noi hommat tuli tehtyä. Nyt tuli puskettua tuosta lumeet, niin nyt saa kevät tulla. Voi olla, että sen takia vähän stressiä, kun ajattelin, että tulee lisää lunta. Niin tota, nyt on traktori onneksi ajokunnossa. Kesällä on huoltohommia tiedossa. Nyt mun pitäisi oikeasti viime kesänä vähän laiskotti. Niin tota, en saanut oikein mitään huoltojuttuja tehtyä. Nyt pitäisi tehdä vähän semmoinen isompi huolto ja katsoa ainakin toi polttoainejärjestelmä. Kaikki suodattimet pitää uusia ja semmoista pientä juttu. Mulla on onneksi ohjekirja ja sitten Jusape taustalla tuolla jeesaamassa, niin homma toimii. Mutta hei, kiitos kun katsoit videon. Muista pistää peukkua ja kommentti alakertaa. Ja sitten on kanava laittanut tilaukseen muuta kuin kanavatilaukseen ja muista soittaa kelloa. Niin mä lähden nyt sisälle syömään, niin me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!